Konepaja VR hiontakonesimulaattori esittelee opiskelijalle hiontaprosessin eri vaiheet ja antaa hänelle mahdollisuuden testata osaamistaan edullisesti ja turvallisesti digitaalisessa ympäristössä. Simulaattoriin on mallinnettu hiontakoneen lisäksi todentuntuinen konepajan halli, joka sisältää kaiken hiontaan tarvittavan. Simulaattori sisältää 4 tehtäväkokonaisuutta, joiden on tarkoitus tutustuttaa opiskelija hionnan eri vaiheisiin ja simulaattorin käyttöön ja lopuksi testata hänen osaamistaan vaativammilla haasteilla. Jokainen 4 tehtäväkokonaisuudesta sisältää useamman tehtävän, jotka ohjaavat opiskelijan tekemistä. Ne merkataan automaattisesti tehtävälistaan tehdyksi, kun vaadittavat kriteerit täyttyvät, jolloin opiskelija voi siirtyä seuraavaan tehtävään. Ensimmäisessä tehtävässä meidän tulee mitata työstettävä kappale, jonka piirustukset näkyvät liitutaululla. Simulaattorissa esineitä voidaan nostaa viemällä ohjain niiden kohdalle ja painamalla ohjaimen varressa olevaa tarttumispainiketta. Kappaleiden halkaisijoita voi mitata viemällä mitan haluttuun kohtaan kappaletta. Mitatun arvon voi tallentaa pöytäkirjaan. Simulaattorin ydin on tietenkin CNC-hiontakone. Ensimmäiseksi hiontakoneen virrat on laitettava päälle. Hiontakoneeseen voi laittaa hiontakiven huoltotilassa. Hiomakoneen takana on valikoima eripaksuisia ja eri aineista tehtyjä hiomakiviä. Hiottava kappale täytyy kiinnittää koneeseen. Kiinnitys vaatii molempien käsien yhteistyötä. Ohjauspaneelista voidaan hallita muitakin koneen toimintoja, kuten ovia, leikkuunestettä ja hiomakiven timantointia. Koneeseen täytyy ohjelmoida hiomaohjelma ja sitä varten simulaattorissa on mahdollisimman todenmukaisia piirustuksia. Hiomaohjelma luodaan piirustuksen perusteella, jota tulevan ammattilaisen tulee kyetä tulkitsemaan. Kun hiomaohjelma on valmis, voi kone suorittaa sen. Suurin osa virheistä ja vaaratilanteista sattuu tässä kohtaa, mutta virtuaalitodellisuudessa olemme onneksi turvassa. Tehtäväkokonaisuuden jälkeen opiskelija voi lähettää itselleen tai opettajalleen raportin suorituksesta, josta näkyy muun muassa hiomatarkkuus ja tehtävän aikana sattuneet virhe- ja vaaratilanteet. Hallista löytyy vanhempaa kollegaa esittäviä konkarinappeja, joiden tarkoitus on tarjota syventävää lisätietoa kustakin aiheesta sekä paikata aukkoja simulaattorin ja todellisuuden välissä. Nämä materiaalit ovat luettavissa myös konepajan Moodle-kurssilta.